Morjes, morjes, tervetuloa seuraamaan Gorillin uutta Adventure Quest Worlds-videota. Videon aiheena on, no ei nyt mitään, en ala selittelen tässä enempää mitään, mutta kuitenkin. Eli nyt minä tosiaankin kuvaan tätä videota eri ohjelmalla, nyt en käytän tuota Corel Screen Capturea, joka tulee siis Corel Video Studio Pro X7 mukana, ja käytän siis sitä nyt, jossa on tämmöinen ihmeellinen ringula, jonka näette tässä, kun klikkaa. Okei, nyt tässä kysyn heti alussa, että kommentoikaa kenttää ja sanokaa mielipiteenne tästä sinisestä ringulasta, että haluatteko, että käytän tätä vai en käytä. Tuossa Hypercam 3 en käytä tätä ringulaa, koska se on todella törkeän näköinen verrattuna esimerkiksi tähän ringulaan, mikä tässä on. Eli jos haluatte, että käytän tätä, niin kommentoikaa, että kyllä, haluan, että käytän, mutta jos ette, niin sitten sanotte vain ei, mutta muistakaa, että perustelu täytyy olla siihen sitten, että jos haluaa käyttää tätä ja jos ei halua käyttää, että mä käytän tätä. Esimerkiksi jos tulee vaikka sellainen tilanne, että 3 sanoo, että ei ja 2 sanoo, että kyllä ja heillä on hyvät perustelut, niillä 2, ketkä sanovat kyllä ja 3 ei-sanojalla ei ole perusteluja, niin se tarkoittaa sitä, että minä käytän sitä, koska jotkut perustelut täytyy olla. Ei-perustelut ovat omasta mielestäni perustelut tähän, että ei, miksen käyttäisin. Niin on se on ihan mielipidekysymys, että näyttääkö se hyvältä tässä videossa, mutta tämä on tosiaankin gameplay-video, että mun mielestä ihan sama näkyvyys tämmöistä ringulaa vai ei. Mutta taas, jos ajatellaan sillä, että jos joku haluaa esimerkiksi tietää, että mistä mä klikkaan, jos esimerkiksi vahingossa sattuu hukkaamaan tämän hiiren, niin kato, kun mä välillä teen sillä, että mä nopeasti liikutan hiiren johonkin ja klikkaan, niin te ainakin tiedätte, mistä mä oon sitten klikannut, eli tiedätte, mihin mä oon menossa seuraavaksi. Anyway, ei sitä sen enempää. Nyt vähän tästä pelistä, mitä tähän peliin on tällä hetkellä tullut. Eli tosiaankin, mutta ennen sitä siis pitää vielä mainita, että Dragon Knightin, Dragon Knightissa siis onkin, olen maininnut se jo edellisen videon descriptionissa, että tässä on siis rank 10 passiivinen myös, joka nostaa heistiä, eli nämä latautuu nopeammin nämä cooldownit, ja siis muun muassa heistiä. En tiedä mitä muuta se tekee sitten, mutta se on yksi, minkä näkee selvästi. Ja se on siis rank 10 passiivinen, sen nimi on Dance of Blades. Eli Dance of Blades, voin kirjoittaa se tähän, jos et tajunnut. Dance of Blades, vittu, kirjoitin se väärin. Mutta ei se ole mitään merkitystä. Dance of Blades. Ja sitten semmoinen asia vielä, että tämä miakka on kehittynyt, eli tämä, mikä minulla on kädessä, niin se nimi on Dragonflight Reach, niin se on kehittynyt uudeksi taas minun mielestäni, mitä tuolla design notesissa sanottiin. Tämä käärme, mikä tässä nyt menee ympärillä, niin se on mun mielestäni vähän, no se on läpinäkyvä, mutta se ei näytä oikeastaan enää miltään käärmeltä, ja siitä ei siis hahmota oikeastaan, mikä siinä on. Ja sitten, no, ei tähän paljon mitään muutoksia sitten tullutkaan. Ja sitten tietysti tuon lohikäärmen silmät tuossa kuvassa, niin tuossa toi pää, missä on lohikäärme siinä, niin silmät on muuttunut oranssiväriseksi. Ne oli mun mielestä edellisessä versiossa keltaiset, ainakin Wikin mukaan. Ja sitten taas ensimmäisessä versiossa ne oli oranssit. Mutta semmoisia muutoksia. Wikistä näette ne muutokset sitten. Siellä ei ole tällä hetkellä, huomioon, kun minä tätä videota nyt kuvasin, niin siellä ei silloin vielä ollut tätä versiota, tätä uutta versiota siellä. Se tullaan jossain vaiheessa varmaan lisäämään sinne. Mutta todennäköisesti en ole ihan varma sitten, että tullaanko sitä vielä korjaamaan tätä käärmettä. Eli tämä ei todellakaan ole sen näköinen, mikä tuolla design notesissa on. Että tämä on mun mielestä vähän, tämä on epäselvä, tämä käärme. Eli tämä maksaa tosiaankin 1000 Adventure Coinsia ja tämä menee rareksi, eli kannattaa hankkia mahdollisimman nopeasti. Rareet. Jos tämä on aika hieno tällainen. Tosin aika laginen, kuten ehkä huomaattekin. Ainakin tässä minä, kun kuvaan, niin näyttää lakiselta, ukkeli hyppii. Mutta tässä videossa, minkä te näette, niin se ei ole oikeastaan, tai minun mielestäni niin laginen, koska tai en käsitä kyllä miksi, mutta anyway, kai se liittyy näihin FPS-juttuihin. Tosiaankin tämä ohjelma, millä nyt kuvaan, niin tässä on korkeampi käytäntö, tässä korkeampaa FPS kuin tässä Hypercamissa, Cam 3, ja siinä FPS on kans aika korkea, tai no, mä oon yrittänyt nyt asetuksia muuttaa, mutta siitä ei tule kauheasti, siitä tulee vähän sellainen tökkivä. Tosin se video, kun saan sen valmiiksi, niin se menee mun mielestäni AVI-muotoon, ja tämä menee VMV-muotoon. Tässä on ehkä vähän, tässä on ehkä huomaatte, kun katsot esimerkiksi punaista tekstiä, niin tässä on haalemmat värit kuin tuossa, kun kuvaan noita AVI-videoita Hypercam 3. Mutta se ei nyt ei haittaa. Jos haluatte, että video on vähän smoothimpi, niin sitten käytän tätä videoeditoria.
Mutta todennäköisesti tulen käyttämään tätä videoeditoria. Ei videoeditoria, vaan screen capturea, capturea siis. Tosiaankin. Ja seuraavan AQVM-videon tulen tekemään todennäköisesti tuolla Corel Video Studio Pro X7. Ja tuota sitten, niin, mitäs muuta? Katsotaan täältä. Tänne on siis tullut toi, tämän yhden, en muista hänen nimensä, joku Alistar vai Alistar G, en muista hänen nimensä, niin hänen suunnitelmansa tuo tarina tämmöinen jatko. En tiedä, onko tämä jatko vai en ole lukenut sitä tarinaa, siis että millainen se on hänen kirjoittamansa, niin olen lukenut sitä, niin ilman mitään lukematta, niin sanon, että tota, on julkaistu siis hänen tämä tarinansa. Tehty siis peliversio hänen kirjoittamastaan tarinasta. Todennäköisesti hän on myös sitten auttanut tässä piirtämisessä ja tämmöisessä AE-tä. Ja, mutta sinne sitten vaan katsomaan. Itse en nyt välttämättä tämän videon aikana mene sinne, en lupaa mitään. Voin ehkä käydä, mutta en välttämättä mene sinne. Voitte itse käydä. Ja sitten tosiaankin tuli myös tämä Dragon, mikä tämä nimi onkaan. En tiedä tämän, muista tämän setin nimeä, mutta tosiaankin tämä on Dragon Emperor ja se siis julkaistiin vähän aikaa sitten hankin siis tällä kertaa tuon Fantasy Hero Passin ja sieltä, ja siis tää on kaikki nyt nämä, mulla siis oli nämä aikaisemmin jo kyllä nämä kaikki haunjutut, mutta hankin nyt tämän sen takia, että mä en todellakaan tarvi memberiä lisää, ja tässä kuulemma voi tulla mahdollisesti myöhemmin Adventure Coinsa ja sitten kaikille käyttäjille, kenellä on Fantasy Pass, Hero Pass. Eli tällaisia esineitä täällä sitten on näytänyt nämä tästä nopeasti. Nämä, tämmöinen miekka, tällainen ja tällainen. Tämä on muista kaikista hienoinen sitten pulihar. Sitten tämä. Näitä voi ostaa sitten, näitä jotain esineitä saa sitten näissä AC-settien mukana kanssa. Ei, oliko ne AC, taisi olla jo. Missä ne onko tämä? Tämä ja sitten oli nämä tantorkeja mun mielestä. Ja siivetkin on aika, no ei ole mikään kaikista hienoimmat, tämän näköiset. Todennäköisesti vaihdan tota, tämän, tai tulenkin vaihtamaan tämän setin, otan sen pois, koska tota, tai en tätä settiä, mutta tämän miekan, koska tämä lakittaa aika paljon, vaikka valitsinkin värit juuri tähän settiin tämän miekan perusteella, kuten ehkä näette, voi näyttää se täältä, näette sen tota, valittu tuohon aika tarkat värit tavallaan. Tämä väri, silmien väri on valittu, nämä silmien värit on valittu tästä ja nämä värit ovat valittu sitten, oliko se nyt tästä väristä ja tämä valkoinen on, tai ei, tämä harmaa on valittu näistä ja tämä valkoinen tässä sitten ja tässä ne on valittu sitten tästä miekan reunasta. Anyway, se siitä. Kuitenkin. Tässä muuta sitten on, tosiaankin. Sitten on tullut tämä Extreme Merkishoppi, joka tulee siis X-Menistä tietysti. Yllätys, yllätys. Näitä esineitä. Joka toinen päivä niin tulee tämmöinen, muistaakseni joka toinen päivä tulee näitä lisää. Ja sitten kun sä oot hankkinut nämä kaikki, niin tota, sitten sä no, voit avata ne shopit. Niitä on 3 eri shoppia. Ja miten esineet hankitaan sieltä shopista, niin sitä en tiedä, onko ne merkiesineitä vai onko semmoiset, että sä voit vaan ottaa sieltä kaupasta. Sitä en muista, enkä ole ihan varma. Mutta nyt minun täytyy hankkia itse. Katsotaan, onko tämän hankkinut, tämän olen tarvinnut hankkia vai? Ei on, ei ole. Tämä minulla on pankki täynnä. Ei pankki täynnä vaan. Tai no, kohta sekin. Mutta tosiaankin toi mulla on pankissa jo tuo Black, sen näkee tästä jo. Vai ostiks mä äsken? Ei, vaan Golden on tossa. Ostan nää kaikki nyt tässä. Ja sitten tota, minun pitäis hankkia vähän lisää tilaa tänne valittavasti. Pankkiin, pankista on kyllä lopussa kohta tilaa, että paha tilanne sinänsä. Nyt merkkejä sinne, että pitäisi päästä eroon. AC-tkin loppuu. No joo, anyway. Ei siitä sen enempää sitä AC-tien loppumisesta. Ja ei sinne mennä nyt. Ei tuon. Ei, jaa, ei se ollutko mikään. Se olikin tuo kauppa.
Sitten, oliks mulla tämä, joo, se on pankissa, ja oliks tämä seuraava, oli, sitten on toi, no mulla on nyt noi täällä, no ei mulla kyllä tilaa vielä, eikä pankissa tarpeeksi näille, kaikille meinaa. En tiedä mitä pitää tehdä, kun pankista loppuu tilaa, niin se on kyllä aikamoinen ongelma. Siellä on niin paljon kaikki esineet, tosin siellä ei ole kaikki rare esineet. Mä en tiedä, hankinko mä näitä kaikkia. En tiedä, saa nähdä miten käy. Anyway. Ei siitä sitten sen enempää. Siitä. Lakittaa mukavasti nyt, kun toi ukkeletus kävelee vieressä vielä. Joo. Sitten vielä tässä vaiheessa voisi käydä tuolla. No, käydään nyt tässä välissä täällä. The Fella Beastissä. Mutta katson sitä ennen vielä, että unohdinko sanoa jotain tärkeää. En kai. Felpistissä. Jos nyt pääsis sinne. Eli Dark Dungeon. Se on se paikka. Nimi käsittääkseni, tuleeko tässä joku video? Tai shortcut? Ovatkohan animoineet shortcutin tähän? Ilmeisesti ovat. Voi jessus. Mä taas nyt sitten. Mä eikö katso tämmöstä. Skippaan tommoset. En mä tommoset tarvi. Täällä tarina jatkuu, muistakaa tehdä nämä. Felpist shop, jne. Jos joku jaksaa hankkia. Ei ole rare esineitä, mutta tää todennäköisesti ei tätä edes tulla poistamaan täältä täydellistä paikkaa. Oho! Kokatrisään. Ai, aika paljon tokeneet tarvittaa. Ihan hienoja. Questeja on kuinka paljon? Ihan tarpeeksi. Death after death. Jännä juttu. Niistä tulee tokeneita kanssa. Mahtaako niitä tarvita? Eli tämmöinen paikka tämä sitten on. Ja joo. Mitä sitten? Käydäänkö säkkiä tuolla? Ei julkarissa, vaan piratessa. Vaikka hakkaamassa parit ukkelit tällä klassilla. Mhm. Tossa tollain. Noin. Vähän noin. Oh wow. Joo. Disarm it. Joo, pari tukki. Ei tosta sen enempää. Sitten käydään Doomissa. Muistutaan vielä tässä vaiheessa, että kaikki pelaajat saavat 3 ilmaista tikettiä, ja nehän te oottekin varmaan nähneet, nehän oli tuossa mun repussani tossa. 3, eli mulla on nyt 4 spinniä, eli mä spinnan ne kaikki tässä. Todennäköisesti en saa mitään mistään. Mutta katsotaan, spinnaan kaikki, katsotaan mitä tulee. Todennäköisesti ei tule mitään. Ensimmäisestä ei tullut kuin, miksi se muuten on, aivan. Näitä tuossa äsken 1100. Se johtuu siitä, että tämä miekka antaa 1% kultabonusta, bonuskultaa, kuesteista ja tämmöisistä. Eli huomasin, että siinä tuli 1% lisää. Fortune Potion ja sellaista. Ja nyt tästä koskaan mitään tuu. Sitten vielä yksi, kun ei tullut mitään taskaa. Katsokaa, kun ei tullut mitään. Kyllähän sen tiesi, ettei tästä mitään tule. No mut joo. Joo, kiitos. Tämä video oli kuitenkin tässä, kiitos kun katsoitte, joten se on sitten niinku morjessa ensi kertaa. Joo! Ja moi.